pelään kuulemma tosta. Haista paskaa. Sun rahat ole hyvä, heippa. Haista paska. Katos päivä. No mitäpä laitetaan? Minun pitäis tuo pupi aukasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Ei saatana! Ai ai ai. Ole hyvä, tässä on rahat. Morjes!
siitä, että tuositko sä mulle noita puita? Siinä on vähän vaavan palakkaa. Ostot kalia ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää. Ja voi tehdä varmaan lisääkin tarvihen näitä, niin voit jaksa tehdä sitten sillä rahalla.